Niin, tässä mä ajattelen, että mun niin, se on nyt tehnyt sitä. Eikä siinä ole se. Eikä. Käsky. Ruutu. Olipa hienoa, että se kaksi. Niin. Tiki. Maa. Ja toinen on vasta. Sillä ekalla. Siis mä tarkoitan sitä, niin. Siis mä oon ite miettinyt, että se on ollut vähän tuon tyyppisesti. Mä kyllä. Et sinne iässä. Yritäi. Kiitos. Sitten tuolta merkiltä juoksettumaan. Käsillä juoksettua.